Lyrobian palatsi. Tassara! Sain sinut! Päivä kuningattarena. Beverly Hillsin koulu. Uskokaa pois, tytöt. Uusi digitaalivideokampanja tekee minusta uuden koulun kuningattaren. Valitse kuningattareksi Clover. Aina ilkeyttä vastaan. Eikö ole hieno? Se on hieno, Clover. Joo, kipeää tekevän rehellisellä tavalla. Pois tieltäni, tytöt! Clover entinen on Mandy perivoiton. Mandy kuningattareksi hyvä on. Joo! Jee, Mandy! Mandy! Mandystä kuningattari! Piristy, Clover. Teit parhaasi, mutta eihän sinulla ollut muutenkaan mitään mahdollisuuksia kuningattareksi. Varsinkin kun minulla on koko jalkapallojoukkue takataskussani. Jippee vai varsity? Molemmat. Vau, vakuuttavaa. Niin minustakin. Joten miksi et luovuta nyt, Clover, niin säästyt inhottavalta nöyryytykseltä, kun häviät minulle koko koulun edessä. Joudut kampanjoimaan tosissasi voittaaksesi Mandyn. Enpäs joudu. Peittoan Mandyn koska tahansa. Hei, Clover! Kuulin kaiken ja taidan pystyä auttamaan sinua kampanjassa. Saatan varmistaa sinulle nörttiäänet. Meitä on enemmän kuin uskotkaan. Kiitos, mutta ei kiitos, älykkö. Hoidan itse kampanjoinnin. Mennään, tytöt. Teidän on autettava minua. Pitkälle. Toivottavasti hän tietää hyvän kuivapesulan. Jos kysymyksessä on yllätysristeily, niin Jerry saa anteeksi vaatteidemme likaamisen. Ei ole, tytöt. Olette menossa Pohjois-Afrikan Lyrobiaan, missä maan kuningatar Tassara yritettiin siepata oudolla tavalla. Epäilemme vihamielistä naapuria Kenobiaa. Maat ovat olleet sodassa keskenään 20 vuotta. Mitä tarkoitat oudolla sieppausyrityksellä? Rikolliset käyttivät jonkinlaista tyhjiölaitetta nostaakseen kuningattaren ulos palatsista. Upeeta! Tarkoitan kauheata, aivan kauheata. Juuri siksi lähetän teidät suojelemaan hänen majesteettiaan. Emme halua tämän konfliktin laajenevan muihin Afrikan valtioihin. Hienoa. Kuinka voin kampanjoida, kun olen jossain Afrikassa? Ja nyt laitteisiin. Tänään saatte lämpösensori 6000 liikkeen paljastavat infrapuna-aurinkolasit. Nestetasapaino-tabletit ja erityisen herkät sähkömagneettiset rannekkeet. Wow! No niin. Tehokas pikkukoje. Ja hienoksi lopuksi upouuden KKMAT:n avaimet. Minkä upouuden matin?
KKMAT, kestävä kaiken maan ajoneuvo ja tunnelin kaivaja. Ja muistakaa, älkää kolhiko, sitä se on juuri maalattu. Ja miten pääsemme palatsiin? Heippa. Lyrobian autiomaa. Kartta on ihan hyödytön. Täällä on vain hiekkaa, hiekkaa ja hiekkaa. Meidän pitää päästä sivistyneeseen maailmaan pian, koska ihoni on rutikuiva. Tarvitsen mutanaamion ja heti. Tiedoksenne, tämä maa tuntuu olevan yhtä kurja kuin oloni. Voin sanoa hei hei kuningatarunelmilleni. Huono juttu, ettei kukaan kotona voi kampanjoida puolestasi. Aivan! Niin mitä? Arnold, Clover tässä, paras ystäväsi. Olen pari päivää muualla ja ajattelin kysyä, onko avuntarjouksesi vielä voimassa. Tietysti, Clover. Onko? Hienoa! Kun lehmät lentävät, sinä ilkeä ihminen! Älä nyt, Arnold, olen syytön. Pilaantunut ruoka sekoitti ajatukseni. Hyvä on. Autan sinua. Mutta yhdellä ehdolla. Mitä tahansa, Arnold? Kun palaat takaisin, saat olla tyttöystäväni koko viikon. Mitä? Häh? Vaihdetaanko viikko lounastreffeihin? Ei käy. Selvä. Suostun. Mutta vain päiväksi ja vain jos voitan. Älä sure. Voitat kyllä. Olen varma siitä. Asiat alkavat selvitä. Nyt soitetaan Jerrylle ja pyydetään oikea suunta pois tästä autiomaasta. Tai sitten voisimme kysyä tuosta kauniista talosta. Ei tuo ole talo, vaan palatsi! Kaikki tietävät, miten käyttäytyä. Muistakaa tapaamme oikean kuningattaren. Tervetuloa Lyrobiaan. Olen kuningatar Tassara ja sisareni Makeda. Onko sieppausyritys teille tuttu? Tietysti, tarkoitan on. Jerry kertoi. Kuulosti tosi pelottavalta. Teidän korkeutenne? Varsinkin kun Keniopian kuninkaan ja minun pitäisi allekirjoittaa rauhansopimus Genovassa. Kansojemme kohtalo on sidottu minun turvallisuuteeni. Paras tapa taata hänen korkeutensa turvallisuus on pitää hänet, anteeksi teidät, piilossa. Totta. Valitettavasti palatsissa on tänä iltana suuret juhlat, joista en voi olla pois. Sitten tarvitsemme toisen suunnitelman. Anteeksi, lehdit, mutta minun on puhuttava Makidan kanssa tästä illasta. Totta kai. Suokaa anteeksi, kuningatar. Tytöt, ihmiset ovat teille todella kiitollisia. Kiitos. Voisitteko näyttää, missä outo sieppausyritys tapahtui? Sänky on kultaa, mutta kaikki muu onkin ihan tavallista. Paitsi lattia. Tosi likainen, ei millään pahalla. Tämä on se paikka, johon putosin, kun Akin pelasti minut. Lähetän näytteen Jerrylle analysoitavaksi. Tämän illan juhlista yksi esiintyy Tassarana, kun kaksi muuta esiintyvät palvelijoina ja estävät mahdolliset sieppausyritykset. Sopiiko? Se on aivan loistava ajatus! Ja minulle tietysti kuningattaren rooli. Nyt kun olen oikea kuningatar, ainakin melkein, en enää välitä koulun kuningattaren tittelistä. Mikähän on ensimmäinen velvollisuuteni? Tiedän! Kuninkaallinen ostoskierros. Clover, eiköhän Tassara päätä sinun velvollisuuksistasi. Palatsin juhlasali, Lyrobia. Luulin kuningattarena olemisen olevan hauskaa. Tyhmää. Tarvitsitteko jotain, kuningatar? Kyllä. Voitte pelastaa minut tästä tosi tylsästä tervehtimisseremoniasta. Hei, haloo, tanssi kanssani. Huvittavaa, kuningatar Tassara. Tiedätte, että teidän velvollisuutenne on tervehtiä vieraat. Mutta minä haluan tanssia. Minä määrään. Makeda! Makeda, oletko kunnossa? Illan jännitys taitaa olla liikaa minulle. Ehkä sinun pitäisi levätä. Hyvä ajatus. Minä jo huolestuin. Ei huolta, kuningatar. Kaikki sujuu hyvin. Ehkä sieppaajat. Parasta tarkistaa.
Piiloutukaa tänne, kuningatar. En näe mitään, mutta haistan kyllä. Ups. Ei tainnut olla paras paikka ladata puuterirasiaa. No onneksi se oli palanut sulake eikä sieppaajat. Siis! Päästäkää hänet! Kunnossa. Kyllä. Kumpa voisin sanoa samaa Cloverista? Makidakin on siepattu. Hän ei ollut huoneessaan. Vau. Tuttua. Onkohan Jerillä tietoja tästä aineesta? Iltaa, tytöt. Kuinka voitte? Ihan hyvin, Jerry. Lyrobia on aika makee. Paitsi, että Clover ja kuningattaren sisko on siepattu. Voi ei. Joten näytteen analyysin tulokset olisivat nyt todella tarpeen. No, ai niin, siksi soitinkin. Sitä magneettista ainetta on vain ulkoavaruuden asteroideissa. Asteroideissa? Outoa. Ja surullista. Ajattele Cloveria. Hän vihaa ulkoavaruutta. Hän sai vitosen tähtitieteestä. Mahtaako tämä liittyä Pohjois-Lyrobian asteroidikraateriin? Se selviää, kun menemme sinne. Menoksi! Odota, entä kuningatar? Tulen kanssanne. Tunnen olevani vastuussa Makedasta. En tiedä. Se voi olla vaarallista. No, vaarallista on täälläkin. Totta. Tiedättekö autiomaa ei ole yhtään paha tästä näkökulmasta nähtynä? Sanani, autiomaa ei ole minua varten. Nyt kaivaudutaan! Upeeta! Jossakin Lyrobiassa. Kuinka te kohtelette kuningatarta? Eihän ole kuningatar, hölmöt. Toitte väärän tytön. Etsikää välittömästi kuningatar Tassara. Mitäs tälle tehdään? Aivan sama. Lähettäkää vaikka Siberiaan. Asteroidikraateri. Tämä se on. Miten erilainen maisema. Näillä laseilla meidän pitäisi nähdä kaikki liikkuminen. Kraaterin toisella puolella liikkuu jotain. Ne tulee tänne. Sieppaajatko? En näe mitään. Nyt sait toivomasi mutanaamion. Katsokaa! Tämän täytyy olla se. Puuttuu vain kyltti. Konnaluola. Tämä on samanlaista pölyä kuin Tassaran huoneessa. Tarkistetaan. Lopettakaa etsintä. Nuo hölmöt ovat kiltisti toimittaneet kuningattaren meille. Olin kai väärässä. Ei täällä ketään ole. Ei ole ollutkaan. Clover! Entä Makeda? Olen kunnossa, kiitos vaan kysymästä. Enkä ole nähnyt Makedaa, vain tämän laatikon sisustan. Olen tässä. Makeda, oletko kunnossa? Kyllä, mutta teistä neljästä en voi sanoa samaa. Mitä? Teidät tuhotaan, ja lopullisesti. Mutta miksi?
Kuinka muuten estän rauhan sopimuksen allekirjoituksen Genovassa? Jos sota loppuu, en pysty myymään tyhjiöaseitani Keniopian kenraalille. En käsitä. Miksi myyt aseita vihollisille? Yksinkertaista. Tein sopimuksen. Kun Keniopia voittaa sodan, minusta tulee molempien maiden kuningatar. Juuri nyt olen lähdössä Lyrobian asetehtaalle allekirjoittamaan sitä sopimusta. Sitä paitsi Tassaran on aika luopua kruunustaan. Entä me? Et voi jättää meitä leijumaan tänne. Älä sure, sisko. Et leiju kauaa. Tämä paikka räjähtää ilmaan hyvin pian. Hei vaan, tytöt. Hienoa! Mitä me nyt teemme? Rikotaan tyhjiökenttä. Ja miten se sitten tehdään? Meillä kun on vain nämä tyhmät rannekkeet. Täysin hyödyttömät vielä, sanoisin. Alex, olet Nero. Olenko? Siis olen. Voisitko selventää? Pian, rannekkeet on asentoon. Jospa lähdettäisiin. Kosteusnaamiot saavat nyt riittää. Lopeta hölmöily, Alex. Meillä on kiire sinne asetehtaalle. Se on Kilileassa. Vien teidät sinne. Kililea vuori. Tuolla on portti. Aivan kuten Tassara sanoi. Hei! Ilmeisesti täällä Makedan tiedemiehet tekevät tyhjiöaseita. Katsokaa! Makedan ja kenraali! Vartijat! Niin! Se on tosi herkkä maanjäristyskone, senkin tollo. Niin varmasti. Hyvä yritys. Juoskaa! Meidän on pakko saada heidät pysähtymään! Ei niin kiireesti! Ei! Loistavaa työtä! Ei ole aikaa keskustella, Jerry! Tassaralla on kiire Genovan rauhankongressiin! Beverly Hillsin koulu. Ihanaa olla taas kotona. Minusta tämä on ollut kurjin tehtävämme. Kurjin? Mistä oikein puhut? Niin. Autoimme lopettamaan 20-vuotisen sodan. Niin kai. Kuningattaren homma oli ihan tyhmä. Hei! Katsokaa! Arnoldilla on tainnut olla kiire. Hei, Clover! Tervetuloa!
Huomio oppilaat, kuningatar-kilpailun tulokset. Tämän vuoden kuningatar on Chloe. Jee, mahtavaa! Hyvä, hyvä! Mitä? Minä hävisin! Chloe! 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 Ei ole totta! Voitin! Uskomatonta! Luulin, ettet välitä koko hommasta. Älä luule! Tuskin maltan odottaa, että pääsen aloittamaan. Lupaan tehdä teistä apulaisiani. Tarkoitan neuvojia. Onnitteluni, Clover. Mitä sanot? Rupeatko tyttöystäväkseni? Mikäpä siinä? Me... Hetkinen vain, Clover. Häh? Muista lupauksesi. Häh? Lupasit olla tyttöystäväni. Ainakin päivän. Niin. No niin, jokaiselle jotakin.